Päivää, sieltähän se kakkoskuski tuli. Menneekö tämä bussi Italiaan? Tämä bussi menee sinne, mutta se menee myös sun ajamana sinne. Se olisi reissua alkamassa meillä nyt niinkö tällä sekunnilla tästä. Pikkuhiljaa. Käydään hakee vähän makkaraa jääkaappiin ja lähdetään työntelemään. Niin jo, otetaan sulta kamat tuolta perältä pois ja nostellaan tuonne ja mennään ruokakauppaan ja sitten lähdetään harjoittelemaan rekkakoskiuraa. Lenkkarit pitää ostaa sitten. Niin ne pitää. Mä otin lenkkarit mukaan, me käydään joka aamu lenkkarilla. Onpa hyvä, potkulaava. Mä tuun potkulaavalla perässä. Kyllä. Yes. Nyt ruveta pakkaa. Näin tehdään. No niin, nyt rupes kilometrit vähenee. Pääsi Lassikin Kaanian rattiin. Joo. Vähän vielä haetaan ääriviivoja, että missä mikäkin kulkee. No, lähdetään suoraan. Niin se on ja kyllä se sieltä löytyy. Mä luulen, että ennen Roomaa me ollaan jo täydellisiä rekkakuskeita. No on, voi lähteä puolikkaalla saattia vielä vähän. Joo, milloin vaan ja mihin vaan. Joo, kyllä nyt on hyvä fiilis lähteä päästelemään. Tosiaan se aikataulu on sopivan väliä, että meillä ei ole kiirettä eikä paniikkia sen suhteen. No niin, sitä ollaan Keimolan nesteelle saavuttu ja rekkaparkkiin tähän. Olisiko kahtonut, että 30 kilsaa matkaa satamahan, niin aamulla ajellaan sitten sinne. Kävi suihkusakin tuossa. Kyllä se on vaan mukava, kun on systeemit. Toki on renkaat vähän häirittänyt. Tai no ei oikeastaan häirittänyt nyttekö. Mä oon tehnyt niistä portaat. Mitä pitkin mä pääsen kiipiä helposti mun sänkyyn. Ja matkahan meillä meni hyvin. Lassi on väsyneenä siinä pötköttelee. Joo, iltalenkki tehty ja kohta ilta palaa. Hyvinhän se taittu matka, eihän siinä ollut sen kummempia. Iltalenkki. Mä ajattelin, että siitä ei puhuta yhtään mitään, kun mä skippasin sen tänään. Eikö puhetta joka ilta käydään? Joo, mutta se tänään ei ollut vielä se alkupäivä. Joo, oli pikkusen uusien kenkien sisäajoja. Ja vähän oli kylmäkeli vielä, että toivotaan, että lämpenee seuraavalle illalle tuo keli pikkusen. Kyllä mä uskon, että se lämpenee, mutta eikö meillä vaan ole melko viihtyisä tämä uusi kärry. Tuossa tullessa kun tultiin, niin tehtiin oikein niinkö ruokakin. Kyllä, joo, sä väänsit hyvät makkarakeitot siinä tai nakkikeitot ja pahaneen hotellikin on paljon pahasempi kuin tämä. Kyllä. On ihan viimeisen päällä. Sama mihin tällöin parkkiin, niin on 5 tähteä. Aina. Jees. Nyt ruvetaan nukkuun ja huomenna aamulla virkkuina kohti uusia seikkailuja. Kyllä, lähdetään maitanapsiin sieltä pois. Niin me tehdään. Siellä sattaa vettä pihalla. Hyvää huomenta. Huomenta. Kaimakin tuli vielä toivottelee hyvät matkat meille. Nyt sitä pitäisi lähteä tuosta sitten taas eteenpäin. Joo, meillä oli onneksi paikallinen kartturi tuli käymään aamulla, niin katsottiin vähän reittiä, mistä saadaan kulkia, niin kyllä me nyt osataan taas tällä pötköllä edetä. Ei ole mitään ongelmaa. Joo, ajetaan tästä satamaan ja laivalla ylitte ja sitten se hauskuus alkaa. Sitten lähdetään. Siinä on sen kummempaa. Katsotaanpa satamassa lisää taas sitten. Ollaan päästy satamaan. Meinas olla vähän jo mulla tuossa pikkusen. Oliko paniikin paikasta? Oli vähän joo. Ajoin tuonne väärälle puolelle. En kuullut kunnolla mitä se sanoo siellä, mutta sitten mä reippaana poikana kävelin yhden eestiläisen rekkamiehen tykö ja kyselin siltä, että onko mä oikeassa paikassa, niin se sanoi, että et oo, että lyö hätävilikun päälle ja pakki päälle ja pyöräytä ympäri ja kiirrä toisen kautta. Ja nyt me ollaan täällä oletettavasti ainakin oikeassa paikassa, että tää on niinkö Kaistalla 1, niin kuin se sanoo se täti siinä. Niin. Eikö sanonut? Sanoo se, että kaistalla 1. Mutta kun mä en ollut ihan varma tuosta ykkösestä tuossa lapussa. Siinä on tulkinnanvaraa. No, jospa se tästä. Ei ainakaan vielä ole laivalla, se lähtee 10.30 ja me ollaan kuitenkin täällä jo ihan hyvin ja mitä se kello on? 8.53. Kyllä se näyttää siltä, kun katsoo Car Verticalin raportteja, että kyllä meidän pitää ruveta enemmän korjailemaan noita autoja. Eli tosiaan Car Verticalistahan näkee semmoisenkin asian, että onko sun autolla ollut mikä myyntihinta aikaisemmin, jos on ollut yleisessä myynnissä. Muistakaa käyttää meidän koodia KKM, sillä saa 20% alennusta. Mutta esimerkiksi tässäkin tämmönen GLE Mersu, no on se aika pahasti kolaroitu, mutta
35 tonnia oli hintapyyntö silloin kolaroituna. Sen jälkeen se on korjattu ja myyntihinta on noussut yli 60 000 euroa. Eli siinä on oikeasti jäänyt aika iso osa siihen, että kun ruvetaan korjaamaan tuommoista. Ja silloin kun sä oot ostamassa autoa, niin kyllä sä haluat tietää, että onko sillä noin paha kolari taustalla. Ja sitten, että mitä kaikkea siihen on laitettu, koska fakta on se, että kolarointihistoria vaikuttaa myyntihintaan. Ja se suuri juttu siinä on se, että sä haluat ainakin tietää, että ostatko sä kolaroitua autoa vai ei kolaroitua autoa. Mutta Carverticalista saa esimerkiksi nämä tiedot ja kaikki muut. Jos on hyvä raportti, niin sieltä löytyy kuvaakin sitten kolarista. Mutta meidän koodilla KKM20 alennus tai videolisätiössä olevaa linkkiä käyttämään. No niin, ollaan päästy laiva. Kohta meillä on tie auki sitten. Saatiin saunassakin käytyä ja syötiin. Ja... Joo, mitä muut lämpimät ja lämpimään kohtaan vaan mennään. Niin. Kotovuorossa on vissiin lumimaata. Ihan oikea suuntaan ollaan menossa. Joo, kyllä me ajetaan pois luntako mielellään ja nopeasti. Kyllä. Joo, oli kyllä mukava käydä saunassa tosiaan. Ja... Nyt meillä ei meillä ole oikein määränpää, tai määränpää meillä on, mutta ei niinkö sitä, että mihin tänä päivänä mennään. Katsotaan, kun se tie maistuu. Niin jo, katsotaan lisää tienmäärä sitten. Sitä on Riikaa ohi tultu, tässä on tämmönen, mikä tämä oli? Tämähän on jonkun sortin pato. Jurmalaa kohti kun käännytään, niin tullaan tämmöiselle pajolle. Tää on jäänyt mieleen viime kesän Puolan-retkeltä. Niin... Joo, hieno mesta. Rinterillähän me tästä ajettiin silloin Me menee. mentiin Rinterillä ja Baby Bentsi kyytillä ja nakkikoppi perässä. Kyllä me muuten ajettiin bussillakin tästä. Kato, Silloin toisin suuntaan. joo, kato kun Irlannista tultiin ja vietiin Riikaan bussisäilytykseen, niin Onhan täällä kuljettu. on kuljettu ja menty. Että. Ja edelleen on aivan yhtä mukavaa Kaanialla ajaminen, eikö ookin? Aivan viimeisen päälle. Aivan Tämä on hieno harrastus. Kyllä tämä lomasta menee. Aivan täysin. On siistin näköistä. Tästä jonkun aikaa vielä. Siellähän on kyllä aikaa on kyllä tuolla kellolaatikossa, mikä ilmoittaa sen. Mutta Keli on keheno, mutta ei me taida sitä aurinkoa tälle päivään löytää. Niin ei me löyä ottaa sitä, hyvissä mutta- ajoin Ja huomenna sitten työnnetään. huomenna ajellaan taas sitten. Mennään johonkin. Pitää ruveta selvittää hyvä parkki. Vähän eruelta saa iltapalaa. Mä syön sängyssä Viksiä ja juon Pepsiä ja Lassi tekee jotakin fitnessruokaa ja kahtoo Heinosen YouTube-videota. Joo, olit tullut pitkä vilmi, niin kerkiä tehdä monet vähän tässä kahtellessa. Keli on kyllä melko synkkä tässä kohtaa päivä. Joo, mutta mieli ei oo. Kyllä, se ei oo. Että justiin topattiin tähän. Käytiin aikaisemmin pistää lasagnette uuniin ja topattiin tähän ihan ollaan Puolan rajalla, eikö olla? Ollaan, siis kiveen heitto ja raja vaihtuu. Niin. Niin näpättiin lasagnette pois uunista ja evästetään tässä. Päivä on mennyt kyllä ihan hyvin tähän asti. Että... On joo, aurinko on näyttäytynyt mukavasti. Tuo lumimyräkkä nousi kyllä aivan puskista tähän kun käännyttiin, mutta jospa se menee ohi ja keli saa ruveta vähän lämpenee. Niin. Kyllä mä uskon, että se tästä aina vaan paranee iltaa kohden koko ajan. Kyllä. Nyt me syödään lasagnet. Sä oot ajanut nyt tämän aamupäivän tähän, niin Joo. Mä ajelen Taitaa tästä. olla vaihto ja mä oikaisen vähän Petille. kyllä. Mä ajelen jonkun matkaa, niin katsotaanpa mihin sitä päädytään seuraavaksi. Yes. Täällähän vähän nyt jo liikenteen makuakin. Täällä on pari muutakin lähtenyt liikenteeseen. Sä oot aika rauhassa tulla tuossa niinkö? Joo, kutakuinkin vähän niin kuin yksikseen, mutta tänne oli joku muukin lähtenyt. Mm. No, eiköhän me tästä päivän aikana selvitä. Kohta pitää vaihtaa kuski. 40 minuuttia. Siinä on mun loppupäivä. Sitä on päivä taas tultu eteenpäin. Nyt on sun vuoro toisen kerran jo tälle päivälle ajella. No joo, mä jatkoin työn tähän ja piikkipaikka on menetetty. Siellä rallimiehet ajoi jakoautolla oikoteitä pitkin ja siinä se asumaan väki nyt työntelee menee. Joo, ne oikasi pikkusen. Ja toki me ollaan edelleenkin sillä asenteella, että meillä ei ole kiire. Me ollaan keitetty pottuja tyyliin Me on tuohon. syöty hyvin ja ajettu rauhaksi, mutta ainahan se vähän kirvelee, kun joku muu menee. Niin. Mutta helppo se on nyt pullakuskia olla liikkeellä. On. Sieltä se meni. No siistin näköinen tuo Teemu auto.
Ja keli on mitä mahtavin. Eikö? Nyt on kiva. Ihan vimosen päällä. 11 lämmintä ja 10 lisää, niin rupeaa olemaan niin se mitä on tilattu. Kyllä. Nyt me ajellaan tässä joku 2-3 tuntia ja katsellaan leiripaikka. Pitää vähän Teemulle soitella ja kysellä, että mihin mennään. Joo. Parkissa, komiota kaanioita. Löydettiin yöpaikkakin ehkä täältä parkkipaikka. Työmaa hetki, työpaikka, työpaikka. Muutama kilometri siirtymiä tehty tässä, että ehtitty paikkaa. Täällä on kyllä niinkö... Kyllä olis tonttia Hyvä bisnesidea tehdä rekkaparkki, mutta... ilmaisparkki. niin joo, no se ei ehkä ole. No eikä tuohon. Eikö me tuohon sovit? Mihin te meinasitte? Tähän. Ai tähän? Veranauto rinnalle. Tai verähän jos sopii. Niin. Joo. Siinähän on varmaan niinkö sillä että ajan rekka-autosi tähän merkki, mutta näyttää, että on semmonen villilänsi tämä pysäköinti, että... Katsotaan ihanaa laitaa, niin laitetaan tohon rinnalle. Joo. Siisti auto. Noin vaan löydettiin parkkipaikat siihen vierekkäin. Meidän auto ensin siihen ja Teemu auto sitten tuohon. Vähän ehkä semmonen paikka, että ei ollut vissiin tarkoitettu pysäköitäväksi siihen, mutta vanhempi puolalaismies oli opastamassa, että miten siihen ajetaan, niin siihenhän me ajettiin. Teemu rupesi ehtii sänkyä, kun se rupesi purkaan tuota. Sulla on hirveästi tavaraa siellä. On puolet Viron renkaatkin täällä. Niin joo. On kyllä komia rekka. Yö vietetty turvallisesti puoleen ja Tsekin rajalla. Joo, oikein hyvin yövyttiin ja aurinko paistaa. Lämpöä ei vieläkään ole riittävästi, mutta tänään se nousee. Kyllä se lisääntyy tänne. Tosiaan oltiin asumaan tuossa maassa parkissa turvallisesti tällä lailla limitettynä tänne kulumaan. Tää oli kyllä melko täys tämä parkkipaikka. Saatiin ehtiä oikeasti paikka. Nyt lähdetään ehtiin seuraavaksi polttoainetankkauspaikan. Ja sitten Tsekin puolelle ja kyllä me varmasti hyvää matkaa tänään päästään eteenpäin. Häpähtää vaikka perille, jos siltä tuntuu. Niin, no joo, se on kyllä totta. Altas Venetsiaan yöksi, se olisi aika hyvä. Joo, sitähän voisi katsoa sinne kohdille. Se olisi varmasti. En tiedä yhtään paljonko sinne on matkaa, mutta on sinne. Sinne taitaa olla joku 800. Niin just. No sehän kuulostaa aivan järkevästi. Joo. Ei mitään, lähdetään viemään kanioita sinne päin. Käytiin syömässä. Missä me muuten ollaan? Me ollaan vielä niinkö... Itävallassa, joo. Ei oo pitkästi enää Italian puolelle. Käytiin syömässä hyvät burgerit. Joo, oli petollinen purkki. Niin oli. Kaffit päälle. Niin, Teemu lupasi keittää kahvit, niin mä en ole missä se niitä kahveja keittää, että täällähän se olikin keittämässä kahvi. Keittiössä on vähän aarasti. Joo, se on vielä tässä vaiheessa, mutta mä luulen, että kisaviikonlopun jälkeen niin ei oo enää ahasta. Mä seison täällä imurin päällä. Ja sen päällekin. Joo, kiitoksia. Semmoista retkeilyä se on tämä homma. Muutama tunti ajellaan. Sä saat ruveta. Siinähän onkin seuraavat kuskit. Me ajettiin Teemun kanssa edellinen vuoro, niin teidän vuoro ajella nyt sitten taas. Teille kokemattomille tuo päivävuoro on ihan ok. Eikö lopetetaan päivä, niin ei satu mitään. Eikö se mene justiin niin päin? Eikö ookin Teemu sillä lailla, että me ajetaan sen takia päivällä, kun on ruuhka, kun nuo ei välttämättä ole niin luotettavia kuljettajia, kun on hiljaisempi aika, niin päästetään ne sitten rattiin. No ei ehkä. Näin. Ehkä tässä ollaan, ainakin meidän autossa ollaan molemmat aivan yhtä kokemattomia. Kyllä tässä opetellaan kaikki. Kyllä. Keli on mahtava. Se siinä on vähän se, että itekin tekis mieli ehkä ajaa illalla. Se on siistiä ajaa tuolla iltahämärässä. Me on 4-5 pietty, ettei muuta kuin kiipiät ratin taas. Ei, en mä tiedä. Taas on tämmönen iltaleirin rakentaminen täällä menossa. Nämä parkkipaikat ihan tuhottoman täysiä joka kerta kun yrittää tulla. Kaikki maailman puoliperävautot Italiasta. Niin, ne on kaikki tullut. Onneksi me voidaan rakentaa tämmösiä ihme sumputuspaikkoja, mitä
kaikki on samaa porukkaa, niin peruutetaan nyt tähän Teemu eteen puoliksi. Sillä että tuosta pääsee vielä tuo auto lähtee ja tästä mahtuu kulkea ohi ja nuo pääsee jollakin livellä tuolta välistä. Tosiaan aika hienoissa maisemissa yövyttiin. Ei pimiällä huomannutkaan, että ollaan tosiaan tämmöisten vuorteen ympäröimänä täällä. Nyt olisi se 600-700 kilometriä kisapaikalle matkaa. Ajetaan Venetsiaa ohitte. Teemu tankkaa ja ottaa AdBlueta. Sillä on pienemmät tankit kuin meillä. Meidän ei tarvi enää täällä Italian puolella ottaa ollenkaan. Lassi halusi ajaa nimeltä ilman muuta. Mä voin istua kyllä kyytilläkin ja kahtella maisemia. Joo, tosiaan siihen Venetsian tykö koitetaan kahtua paikkaa ja oli niinkin villi ajatus tuossa, että jos jonkunlaista polttia tai muuta, että käytäisiin ihan syöpäsemässä siinä jo saakin Venetsian kuppeessa. Kahtoo vähän maisemia. Ja kato minkälaiset kengät sillä on. On hienot. On hienot. Pullakuskit ajaa lenkkareilla. Täällä kauheasti reittiä suunnitellaan. Teemu sanoi äsken, että kenkien perusteella niin meidän pitää mennä eelle. Jakoautokuskit ajaa lenkkareilla. Pulla-auto on vetänyt jonua kuitenkin jo 2000 kilometriä. Niin on jo. Välillä. Joo, kyllä pitää melkein niilläkin lähteä keulille nyt sitten. Kokeillaan selvitä tuon. Ei se mitään erehdyksen ja mutta miten se nyt tuolta? On muuten aika oikeasti niinkö ihan siistit maisemat. Vai mitä? Aivan jees. Erika kotopuolessa. Joo, ei näitä Ei oo Kokkola-Kalajoki välillä tämän näköistä. Ei. Tuleeko se pullaritteri siellä perässä? Jakoauto tulee, on siinä yksi rekkamies välissä. Tulee. Täällä on vähän tämmösiä liikennejärjestelyitäkin. Tää on kyllä mun mielestä nyt vasemman puolen kaista. Oliko muuten lämmintä? 14. Ei oo kovin lämmin. Kyllä aurinko oli sen tuntunen aamulla. Tää nyt on ihmekään kun lumi näkyy. Tultiin Venetsiaan. Kuka ennen käynyt? Ei, en oo ainakaan minäkään. Et teistäkään ei oo kukaan. Ei oo, ei. No niin. Ei muuta kuin Uberikuski ohjeiden mukaan niin sillaa yli ja sieltä pitäisi löytyä sitten jotakin ruokapaikkaa. Kyllä mulle riittää nähtävyydeksi se hyvä pizza, mistä tämä on mukavasti kuuluisi. Ei, kyllä me mennään semmoisen veteen kyytiin, että puukin. Ja sä ajat. Ei, kyllä me ei nyt mennä pojat venneille he ollenkaan. Päästään joskus täältä takaisinkin ja päästään sinne lopulliseen kohteeseen. Siellähän me ollaan koko viikonloppu. Meillä on aikaa. On, joo. No niin, rupeaa turistinähtävyydet olla katseltu ja matka rupeaa olemaan sillä mallilla, että ei ole enää viimeinen 500 vetästä tuonne radan puolelle. Ja ei mitään, matka mennyt hienosti. Retkikumppanit on ollut aivan varteen otettavia. Kiitos. On ollut hauska työntää kahdella kaanjalla tulemaan tuolta vuoret ja mäet yhdessä. Mutta ei mitään, nyt päätetään tämä retkeily tältä erää ja seuraavaksi sitten varikon kasaus ja auton pesua ja ruvetaan vähän kilpahommiin. Toivottavasti saa se kuskikin sieltä kohta puolella. Kyllä, näin me tehdään.